Minä kulkevainen matkamies iäistä kotoa kohden, jonka ovi on pikkuron tie, sen läpi elon kuljen. Ah, auta Herra Jumala, et avuksi huudan sinua, niin matkan iloon päättyy. Ei ole tämä maailma kellekään kotoa vahva. Sinne alati täytyy kulkea, miss iäti olla saadaan. Joko pahain pahissa rispiinassa, tai vanhurskasten seurassa, taivaan valtakunnas. O Jeesus Kristus ahmias, mun ole johdattajan, tällä maailman matkal kulkeissa, iäiseen satamahan. Punaisen meren ylitse, synkeän korven lävitse, ihanal Kanaan maalle. Kaikki taivaan joukko riemulla mun suuhel vastaanottaa. Sitä ikävällä odotan, kulkeissan tietä kaitaa, että pääsen vaist kunniaan. Taivaan iloon ihanaan, kaikkien pyhäin seuraan. Siellä vaivat runsaat maksetaan, kuin tääl ain kärsiä täytyy. Elämän veden juotetaan, viheriällä niityn. Marttyyrein joukos iloita, saan alati kiitost veisata. Karitsan häissä iät. Mulle kruunu kirkkaast kullasta, kunnian kuninkaalta. Annetaan ahmast suresta, ei omast ansiasta. Ja palmut käsiin kannetaan. Häävaatteet juuri valkeat, karitsan verellä pestyt. Vielä istuimen mul asettaa, ahmosaalissa aivan. Kun maailman matkan lopetan ja pääsen iloon taivaan. Mun murhe päivän lopun tuo, iäisen ilon mulle suo, mun rakas vapahtajan. Siel kuuluu veisu kaunis vain, kun pyhäin joukko pauhaa. Heidän äänin iäti ain, uuthoiton virtää laulaa, et ovat päässeet vaivoista
Kristus kista iäisen